No heissan. Mä nyt teen tällaisen pienen pikapäivityksen, kun huomasin just, että mä en ole vissiin tehnyt nyt yli 2 kuukauteen mitään videoa. Mut siihen on ihan syynsä. On ollut ihan älyttömän rankkaa ja ei oikeastaan ollut mitään ylimääräistä aikaa. Mä teen huomenna vähän pidemmän videon vaikka ja sitten selitän, että mitä kaikkea on tapahtunut ja mitä mulle nykyään oikein kuuluu. Ja tosiaan mä makaan kyllä lattialla tällä hetkellä, koska mä en oikeasti jaksa liikkua tai käydä istumaan. Mulla on polvi ihan paskana, kun kävin DTM:n vaahtobileissä perjantaina ja siellä sitten jotenkin onnistuin ton satuttaa. Ja olin siis Prideilla kaveriporukassa ja oli ihan tosi hauskaa, mutta kerron ehkä siitäkin sit huomenna vähän tarkemmin, että mitä. Ja musta tuntuu, että mun puhelin tippuu ihan kohta mun naamalle. Tai sitten ei. Mut joo. Mä oon nyt omassa kotoon. Ehkä tulin joskus 6 aikaa kotiin ja huomenna sitten taas töihin. Tai en oikeastaan ole töitä. Mä menen lähinnä auttaa yhteen firmaa ihan huvikseen vaan. Se on tällainen lymfaterapiahoitola täällä Kotkan sairaalalla. Mä menin itse asiassa huomenna hoitaa ton mun polven siellä, että jos pystyis tekemään jotain sillä LPG-koneella siellä. Mut joo. Oi kauheeta. Menee taas niin monta ajatusta samaan aikaan päässä, että ei tule mitään selkeitä sanoja ulos suusta. Mut niin, anteeksi kauheasti, että on ollut 2 kuukauden tauko, mut nyt täältä lähtee taas tästä.